Terve vaan kaikille ja tervetuloa taas Selkosen raivaajien pariin. Tämänkertaisessa jaksossa me tehdään yhtä tärkeintä yleishyödyllistä työkalua, mitä tämmöisessä asuttamistilanteessa tarvitaan. Eli tässä jaksossa tällä kertaa me tehdään narua, eli köyttä, ja tehdään tosiaan luonnon kuijuista, mitä on käytössä. Ja naru, köysi, niin sehän on yksi tärkeimpiä ja yleishyödyllisimpiä tavaroita, mitä voi tarvita. Sitä voi käyttää leirin tekemiseen, tavaroiden sitomiseen, kantamiseen, rakentamiseen, oikeastaan mihin vaan. Ohuesta narusta voidaan punoa verkkoja, käyttää siimana. Se on tosi monikäyttöistä, joten sitä me tehdään tällä kertaa. Ja Suomessa on perinteisesti käytetty nokkosta tuossa köyden tekemiseen, narun tekemiseen. Nokkonen on yksi ihmiskunnan, tai niin kuin pohjoisessa Suomessa ainakin, niin vanhin kuitukasvi, mitä on ollut käytössä. Eli kun sitä löytyy luonnosta, niin siitä sitten on aikanaan tehty sitä narua. Ja nokkonen, vaikka se nykyään on vähän semmonen rikkakasvi, niin se on ennen ollut tosi tärkeä kasvi, jota on ihan viljeltykin kuitukäyttöön. Nokkosen lehethän on syötäviä, täynnä ravinteita. Tosiaan sitten kuituja, joista on tehty lankaa, köyttä, langasta tehty vaatteita. Niin todella tärkeä kasvi sitten ennen aikaa ollut. Mutta se sitten hiljalleen, kun pellava yleistyi, niin pellava sitten syrjäytti. Ja sitten kuituhamppu kanssa on syrjättänyt tuon nokkosen käytön. Joten tässä jaksossa katsotaan se kuiju irrottaminen ja punotaan yksinkertaista köyttä sitten, mitä voidaan käyttää vaikka mihin. Mutta aamupala tässä on syöty ja kahvi on tuossa kiehumassa, niin ruvetaanpa tässä touhuilemaan. Pitkin kesää ja syksyä niin keräilin nokkosia ihan isonkin määrän ja laittelin sitten tuonne kuuseen rungolle oksille niin nipussa kuivumaan, ja siellä ne on talven ajan nyt tuulessa ja pakkasessa kuivunut. Ja alkukaudesta, mitä on nokkosia poimittu, niin niissä kuijuissa on sitten paljon liima- ja sieaineita, niin se joudutaan sitten mädättämään irti. Ihan sen takia, että se helpottaa sitten sen kuijun irrottamista ja sen kuijun käyttämistä. Eli se kuitu kulkee tässä varren ulkopinnassa. Niin minä kaikessa yksinkertaisuudessaan niin hautasin lummeen, ja ne on siellä nyt kuukauden verran suurin piirtein saanut olla. Se on hyvää aikaa tämä kevät tähän hommaan, kun lauhtuu, kylmenee, lauhtuu, lumi sullaa, ne saapi vettä, saapi lämpöä. Niin se lähtee hyvin lahottamaan niitä sioaineita sieltä. Niin saadaan sitten helpommin nämä kuidut täältä talteen. Mutta yksinkertaisimmillaan niin puristetaan pikkusen vartta littiin. Tässä on hyvä olla pitkä peukalon kynsi, ja peukalon kynnellä lähdetään vaan halkasemaan tätä runkoa koko mitalta. Nyt kun meillä on tämä runko halaki, niin nyt lähdetään sitten taittamaan niin kuin tänne ulospäin tätä sisällä olevaa puumaista kuitua niin poikki. Ja tähän puumaiseen aineeseen niin on se kuitu sitoutunut. Ja se meillä pitää saada poikki ja pois, koska tätä jos jääpi, niin se kuitu ei ole silloin käyttökelvollista. Mutta katkotaan vaan tämä, ja nyt me ollaan saatu tällä lailla näin se koko matkalta poikki. Helpoin miten se lähtee, niin lähdetään vaan sitten vähän vetelemään tätä pitki kämmenselkää. Niin sieltä se lähtee, kun se on lahonnut, niin irtoilemaan ihan mukavasti.
Ja tämän verran me saadaan tätä kuituraaka-ainetta aina noin yhdestä nokkosesta. Eli hirveän pitkää pätkää siitä ei kerralla lankaa saa, mutta nokkonen on aivan loistava siinä mielessä, että kun se on hyvin satoosa kasvia, se tykkää kasvaa siellä missä ihmiset asuu, niin sitä on ollut runsaasti saatavilla. Mutta eipä siinä, jatketaan tämän nipun kanssa ja ruvetaan irrottelemaan näitä kuituja. No niin, tässäpä meillä nyt on hyvä nippu näitä nokkoskuituja. Ja minä on niitä sitä mukaan kun on irrotellut, niin nostanut tuohon nuotion lämpöä kuivumaan. Ja alkaa olemaan latvukset aika hyvät jo. Mutta voitais vielä tuo keskiosa levitellä. Käytetään tuosta keittojalakkaa, niin levitellään hetkeksi vielä tuohon levälleen kuivumaan. Se on märkänä ruvetaan kiertämään köyveksi, niin sieltä tirisee sitä vettä ja nestettä ja se on tosi inhottavaa ja sotkusta puuhaa, niin levitellään hetkeksi tuohon tosiaan kuivumaan ja siinäpä se saapi ollakin. Nytten tosiaan hetkosen ja sen jälkeen seuraavaan vaiheeseen. Nyt kun tämä kuitunippu on kuiva, niin ne on vielä aika semmonen niinku takertunut möykky. Niin nyt niin sanotusti loukutetaan. Elikkä hakataan vaan tästä ne kuidut erilleen. Elikkä kun ei ole loukutinta, niin hakataan vaan kalikalla näitä kuituja tätä pölkkyä vasten, niin ne irtoaa sitten toisistaan. Saadaan vähän helpommin käsiteltäviä niistä. No niin, nyt me on laitettu vähän tätä narua alkuun. Ja nyt tästä on helpompi näyttää, että miten tämä lähtee sitten tästä alkaa tämä punonta. Elikkä aloittaminenhän lähtee, eli otetaan se kuitunippu puolesta välistä kiinni ja lähdetään pyörittämään niin pitkä, että se kiertyy itsensä ympärille. Sen jälkeen lähdetään vaan pyörittämään sitä. Eli kun se nyt on tosiaan lähtönyt tuo silimukka tuohon, niin varttikierros, puolikierrosta myötäpäivään, jonka jälkeen se käännetään vastapäivään. Eli näytetään tässä, eli myötäpäivään, vastapäivään, myötäpäivään, vastapäivään, myötäpäivään, vastapäivään. Eli tällä lailla kun tehdään kahteen suuntaan sitä kierrettä, niin se lähtee kiertämään ihteään vasten sitä, niin se ei purkaudu sitten tämä naru, vaan se pysyy tämmöisenä tiiviinä, hyvänä köytenä. Mutta siinä meillä on sitä alakua, niin aika lujaa siitä tulee, ei sitä vetämällä poikki saa. Tällä lailla kun ruvetaan luonnonkuijuista köyttä tekemään, niin tämä on kyllä tosiaan aikaan vievää touhua, että nyt on
muutaman tunnin tätä tehnyt ja kuitujen irrotuksineen ja päivineen niin vähän toista tai metrin verran vähän reilu on saatu aikaiseksi vasta. Mutta se riittää varmaan tähän meidän seuraavaan projektiin sitten, mikä seuraavassa jaksossa tehdään. Mutta tosiaankin niin köysi on tosi tärkeää ja tosi arvostettua ollut aikanaan ja sitä on tarvittu tosi paljon. Esimerkiksi vaikka purjevenneissä, purjelaivoissa, niin sitä on pitänyt kilometrikaupalla heti olla sitä köyttä takiloinnissa. Sitten kun on ruvettu jotain verkkoja tekemään kalastukseen, rysiä, niin sitä on tarvittu kilometrikaupalla sitä lankaa, että on saatu tehtyä sitten ne verkot ja muut pyydykset. Niin se on ollut todella tärkeä taito tämmönen köyden ja narun punonta. Tämähän on tämmöistä narua vielä, että näistä sitten, kun olisi vaikka 3 tai 4 säijettä, niin näistä sitten punottais köyttä. Mutta paksulle köydelle meillä ei ole tarvetta, että me pärjätään tämän kanssa. Mutta nyt meillä alkaa olemaan kuitu täällä päässä lopussa ja enempää mulla ei oo, niin ettei me ohueksi, niin sen jälkeen se vaan päätellään tämä, että solomitaan ihan tavallinen solomu tuohon päähän. Otetaan vähän erikseen, niin helpompi. Helpompi noin. Ja siihen vielä tehdään toinen, niin eipähän sitten purkaudu. Otetaanpa puukkoja. Päätellään tuo olisi voinut spleissatakin toki tuon päämyn, mutta tehtiin tämmönen yksinkertainen ratkaisu. Mutta siinäpä sitä on luonnonkuijusta tehtyä köyttä, narua. Ja tämä on todella vahvaa narua, että tässä kyllä varmasti roikkusi jostakin oksasta. Voidaan oikeastaan käydä testaamassa, että kyllä tämä miehen kestää tämmönen vaijaan pikkurillin vahvunen nokkosköysi. Tuosta yli ja kyllä se miehen kestää roikkua. Nokkoskuituhan on hyvä. Se kestää kosteutta eikä se veny juuri ollenkaan. Niin se on ollut tosissaankin niin kalapyyvyksissä paljon käytetty ja köysissä ja nokkoskuitu oikeastaan vaan paranee käytön myötä, niin köytänä kun se ei ole enää kelevollinen ollut, se on hapristunut, niin se on sen jälkeen purettu, kehrätty ja käytetty sitten hienompaan lankaan tai tehty kangasta, että se on kierrätetty sitten ihan loppuun asti. Mutta eipä meillä tällä kertaa tämän kummempaa ollut, että melkoinen homma oli tehdä metrin pätkä köyttä, mutta todella tärkeätä, niin se sen vaivan kannattaa, että tällä on niin paljon helpompi sitoa kuin vitaaksella saadaan tehtyä pitävämpiä liitoksia, niin se on todella tärkeä työkalu. Mutta seuraavaan kertaan.